Terve! Mä oon psykoterapeutti Ritva Huusko ja erikoistunut perheisiin eli perheterapeutti. Tervetuloa tänne YouTube-kanavalle kuuntelemaan psykoterapia-aiheisia videoita. Ja jos et vielä ole tilannut tätä kanavaa, niin klikkaa tuolta videon alta tilaa-painiketta, niin sä saat sähköpostiin aina ilmoituksen, kun uusi video ilmestyy. Ja tilaaminen on maksutonta, eikä se sido sinua minnekään. Mutta sä vaan saat ilmoituksen aina, kun uusi video ilmestyy tällä kanavalla ja pääset katsomaan sitten aina uuden aiheen, kun se tulee. Tänään puhutaan aiheesta persoonan muotoutuminen. Sivutaan aihetta, kuka on narsisti, miten narsisti kasvaa narsistiksi. Ja puhutaan myös narsistisesta kulttuurista ja sitä, miten se muovaa ihmistä, vaikka hän ei olisikaan narsisti. Käytetään varoen sitä narsistisanaa, koska nykyään kuulee vähän sitä, että siitä on tullut sellainen haukkuma nimi ja riidoissa sitten varsinkin eksän kanssa niin haukutaan puolin ja toisin narsistiksi, vaikka ihminen ei oikeastaan sitä ole, mutta toki joku ihminen voi näyttäytyä siinä valossa sitten, kun välit on mennyt huonoksi, eikä pystytä enää, eikä haluta enää sovitella niitä välejä. Jos susta tuntuu, että sä elät narsistin kanssa, niin kuuntele sitä ja mieti, että onko sun kumppani narsisti vai voiko hän olla kenties jotakin muuta, tai vanhempi, tai jos sä mietit, että lapsi on. Mutta lähdetään liikkeelle. Miten me ihmiset muotoudutaan? Monimutkainenkin prosessi ja me ollaan historiamme summa. Mutta ei pelkästään sitä. Me ei olla vaan historiamme summa, vaan paljon meissä on asioita sillä tavalla, että ne on myötäsyntyisiä. Me synnytään esimerkiksi meidän oman temperamenttimme kanssa. Jotkut ihmiset ovat hyvin nopeita temperamentiltaan ja toiset ihmiset taas sitten hyvin rauhallisia. Ja se temperamentti ei meissä muutu. Syntymän jälkeen me voidaan oppia ilmaisemaan sitä eri tavoin elämämme aikana, mutta se meissä ei muutu, ellei sitten tapahdu jotain sairastumista, joka meitä muuttaa sitten. Voi persoonalta muuttaa, vaikka muistisairaus tai aivovamma esimerkiksi. Mikä on nyt se, miten sä erotat ihmisen, onko hän narsisti vai ei ole? Ja tämä on nyt ehkä semmoinen kaikista helpoin tekijä siinä erottamaan, kuka on narsisti ja kuka ei ole. Mä kerron teille. Tahtotila. Mikä on sen ihmisen tahtotila? Onko hän kiinnostunut muista ihmisistä ja kiinnostunut etenkin ottamaan huomioon muita ihmisiä päätöksenteossaan ja toiminnassaan? Jos hän ei ole pätkäänkään kiinnostunut muiden ihmisten mielipiteistä, tunteista tai siitä, mitä hänen toimintansa saa aikaan muille, niin todennäköisesti silloin puhutaan jo narsismin kallellaan olevasta ihmisestä. Ja jos hän kylmästi käyttää ihmisiä hyväkseen, niin silloin on psykopaatin piirteitä. Mutta nyt sitten on myös sininen ja punainen persoonatyyppi. Puhutaan nyt sitten enemmän temperamentin puolesta ja sitten myös muuten persoonan tyypeistä luokitellaan 4 eri väriin. Eli on punainen, keltainen, sininen ja vihreä persoonatyypit. Ja nyt sitten punainen ja sininen persoonatyyppi eivät ole kiinnostuneita niinkään ihmisistä, vaan asioista. Ja nyt sitten ihminen voi olla myös sitten olematta narsisti, mutta hän ei ole kiinnostunut nyt hirveästi ihmisistä, vaan hän on kiinnostunut vain asioista, vaikka numeroista. Ja silloin hän voi näyttää narsistilta ja hän voi toimia narsistisesti, mutta sitten kun
kun häntä hoksauttaa asioista, niin sitten hän huomaakin, että okei, että ei hän nyt halua muita jyrätä, eikä halua olla hankala muille. Tai sitten hän voi olla aivan sama, että ihan miten vaan, miltä muista tuntuu ja mitä muuta ajattelee, niin mä nyt jyrään tohon suuntaan, kun mä niihin on päättänyt ja mä haluan. Jolloin tämä on enemmän se narsistinen toimintamalli sitten. Ja nyt sitten päästään suoraan, oikeastaan hypätään tuonne neurobiologian puolelle, eli neuropsykologian puolelle. Ja jokainen meistä syntyy tietynlaisella neurologialla, ja nyt on neurotyypilliset ja neurokirjoiset. Ja niissäkin on nyt sitten, otetaan vaikka autismin kirjo-ihmiset. Ei osa heistä ei välttämättä ole ollenkaan kiinnostunut ihmisistä, eikä ottamaan muiden ihmisten tunteita huomioon. Ja heillä voi olla vaikeuksia jopa tunnistaa muiden ihmisten tunteita. Ja tämäkin asia täytyy ottaa nyt huomioon, kun miettii, onko joku narsisti vai ei ole. Eli onko hän vaikka autismin kirjoinen ADHD-ihminen, joka on hyvin nopea toiminnassaan, päätelmissään, sanomisissaan, eikä osaa niin huomioida toisten ihmisten tunteita, mutta ei halua kellekään pahaa eikä haittaa, mutta hän ei vaan tule ajatelleeksi, mitä hänen sanomisensa tai toimintansa tai haluamisensa saavat aikaan muissa ihmisissä. Sitten on vielä, mitä ei voida unohtaa, ei kannata unohtaa, on älykkyyden lajit. On 8 älykkyyden laatua nimettynä, joista nyt sitten kaikista tärkein, nyt kun puhutaan narsismista tai psykopatiasta, on sitten intra- ja interpsyykkinen älykkyys. Eli ihminen voi olla matemaattis-loogisesti vaikka hyvin älykäs, mutta hänellä ei ole vaikka intrapsyykkistä älykkyyttä, joka tarkoittaa nyt sitten ihmisten välisten suhteiden ymmärtämistä. Tai sitten hänellä ei ole intrapsyykkistä älykkyyttä, jollain hän osaa peilata itseään ja omia tunteitaan, löytää sitä, miltä asiat tuntuvat ja mitä ne saavat itsessä aikaan. Mutta kaikilla ihmisillä on tunteita, tunnistipa ne tunteet tai ei, niin se on semmoinen ihmisyyden osa, että meillä kaikilla niitä joka tapauksessa on. Samoin kuin eläinkunnassakin löytyy nyt sitten varsinkin nisäkkäiltä hyvinkin. Voidaan tunnistaa tunteita myös ilmaisussa, sekä meillä ihmisillä että eläimillä. Mutta ei hairahduta liian kauas. Nyt voisi löytyä vaikka kuinka paljon asiaa tästä puhuttavaksi. Mutta että kannattaa todellakin niin miettiä, että jos sulla on joku läheinen, josta sä mietit, että onko hän nyt narsisti vai ei, niin miettiä myös sitä, että missä asioissa hän on hyvä ja lahjakas, mitkä asiat häntä kiinnostavat ja mitkä asiat eivät kiinnosta. Jos tunneasiat eivät kiinnosta, ei omat tunteet eikä toisen tunteet, niin silloin ihminen voi helpostikin tuntua narsistilta, vaikka hän ei sitä oikeastaan olisikaan. Mutta hän toimii narsistisesti. Sitten on meidän historia ja kiintymyssuhteet. Jos kasvattaja on narsisti, niin silloin lapsi ja lapset oppivat narsistista toimintamallia, joka on jyräävää, itsekästä ja siellä vahvin aina voittaa. Eli lapsi voi oppia siihen, että jos hän haluaa jotakin asiaa kovasti ja hän tulee aikuiseksi, niin jos hän haluaa jotakin asiaa itselleen ja elämälleen, niin hänen täytyy jyrätä, pitää kiinni niistä asioista, mitä hän todellakin haluaa. Ja hän vaikka huutaa ja möykkää niin, että hän saa sen oman asiansa kuuluville ja tahtonsa läpi, koska se on se malli, mitä hän on oppinut. Historia on opettanut hänelle hänen kiintymyssuhteissaan sen, että vain vahvimmat selviytyvät ja olemalla vahva, jyräämällä muita saa sen, minkä haluaa. Ja sen takia kannattaa miettiä, että onko tämä nyt sitten se todellinen tahtotila vai onko tämä opittu malli, että ei osaa muuta, ei ymmärrä muusta
ennen kuin se hoksautetaan ja oppii hahmottamaan asioita eri tavalla. Ja sitten on vielä tämä resilienssi, ihmisen joustavuus, psyyken joustavuus erilaisissa tilanteissa, ja se nyt liittyy aika paljon myös kaikkeen tähän, mutta varsinkin nyt sitten siihen myös opittuihin malleihin, mutta se on myös yksilöllinen piirre meissä jokaisessa. Voi olla 5 eri perheen jäsentä tai 10kin, ja jokaisella on vähän omanlaisensa resilienssi, joka on kaiken tämän summa. Ja mitä joustavampi ihminen on, niin sitä todennäköisemmin hän ei ole narsisti, vaan hän oppii muita keinoja selvitäkseen erilaisissa stressaavissa ja kuormittavissa elämäntilanteissa. Mutta mitä vähemmän joustavuutta on ihmisessä, niin todennäköisesti sitä jyräävämpi hän voi olla ja sitä vähemmän hän sietää sitten niitä ärsykkeitä ja sitten vaikkapa muiden, tai osaa vaikka ymmärtää muiden ihmisten ja jaksaa ymmärtää oikeastaan muiden ihmisten tunteita ja näkemyksiä. Ja kaiken tämän kruunaa sitten kaikesta tästä muodostuu sitten ihmisen oman arvon tunto. Jos oman arvon tunto on huono, rikkonainen, alistettu, negatiivinen, niin silloin ihminen voi hyvinkin käyttäytyä siten kuin narsisti käyttäytyy. Ja hänellä voi olla myös silloin hyvinkin sellainen narsistin asenne, että hän ei pidä itseään arvokkaan eikä arvossa, ja silloin hän ei myöskään pidä muita arvossa. Ja sitten toinen asia on se, mikä melkein menee jo sitten sinne psykopaatin puolelle, on sitten se, että ei välitä edes muista kuin itsestään. Et kunhan vaan itse saa sen, minkä haluaa, niin 5 muista. Ja sitten voi kylmästi manipuloida muita ihmisiä saadakseen sen, minkä haluaa. Mutta että näistä piirteistä pohtimalla ja lukemalla sä löydät sitä, kuka on narsisti ja miten narsisti syntyy ja käyttäytyy. Oman arvon tunnosta nyt mä oon kirjoittanut kirjan Oman arvon tunto, paras ystäväsi vai pahin vihollisesi, ja sä voit tilata sitä Terapeuttitalon verkkokaupasta www.terapeuttitalo.com kautta kauppa. Ja se on pelkästään e-kirjana vielä. Jossain vaiheessa siitä tulee paperiversio, vielä sitä joo. Mutta toivottavasti tästä sait apua pohdintoihin, kuka on, mitä on ja miten sä voit katsoa omia läheisiä ja pohtia omaa historiaakin ehkä tässä valossa. Kiitos kun katsoit ja nähdään taas seuraavalla videolla. Heippa!